saatetaan eteen numero 79, 81, 82, 83 ja 84. Yes. What the hell?
Facebook. Thank you.
ja käännösorvaan. Ja kävely eteen. Ja käännös. Numero 83 ja 84 vaihdetaan paikkaan. Ja numero 87 ja 88 vaihdetaan paikkaan. Kiitos ja kävelkää eteen lokalilla. Ja käännös vielä kerran. Ja kävely eteen. Ja käännös, kiitos. Ja tässä oli teidän finaalinne. Ja kuudenneksi, pistemäärällä 15, Ulla-Riitta Koskinen. Ja viidenneksi, samalla pistemäärällä, mutta viimeisen kierroksen pisteet ratkaisivat, Marjo Mattila. Neljänneksi pistemäärällä 13, Maija Kivelä. Kolmanneksi pistemäärällä 9, sijoittui Katja Karhu. Pistemäärällä 7, hopealle sijoittui Suvi Isokuusela. Ja pistemäärällä tämän kilpailun voitti numero